Namika Lahti kohtasi vuoden 2010 viimeisessä korisliigaottelussa hallitsevan Suomen mestarin Tampereen Pyrinnön. Lahtelaisjoukkue joutui lähtemään torstaiseen kamppailuun ilman kovassa vireessä olevaa Roope Suoniota. Lahtelaistakamies sai voitokkaan topo-ottelun viime hetkillä iskun päähänsä ja potee lievää aivotärähdystä. Isännät pysyivät Pyrinnön kyydissä ottelun ensimmäiset 5 minuuttia. Sen jälkeen voittajasta ei ollut epäselvää. Ensimmäisen neljänneksen jälkimmäinen puolikas meni Pyrinnölle 18-3 ja peli oli käytännössä taputeltu. Toisella neljänneksellä Namika pystyi kamppailemaan tasapäisesti kivikovan vierailijan kanssa ja jakso kirjattiin lukemin 20-20. Toinen puoliaika eteni alusta loppuun vierailijoiden hallitessa tapahtumia parketilla. Ero kasvoi tasaisesti koko ajan, kun Pyrintö onnistui tasaisella ja laajalla rintamalla. Vierailijoista peräti 6 pelaajaa kirjautti pistesarakkeeseensa 2-numeroiset lukemat. Kovimmalla kädellä lahtelaisia rankaisi Antwine Williams heittäen ottelussa yhteensä 32 pistettä. Isäntien ehdottomasti tehokkain pelaaja oli Cedric Latimer. Mies pelasi reilusta tappiosta huolimatta kelpo ottelun tehtaillen hyvällä prosentilla 25 pistettä. Namika oli läpi ottelun suurissa vaikeuksissa molempien korien läheisyydessä. Pyrintö vei kamppailussa levypallot 41-31 eikä antanut tuumaakaan tilaa oman korinsa läheisyydessä. Kun vielä kotijoukkueen kaukoheittopeli Latimeria lukuun ottamatta oli heikkoa, ei lopputulos 68-102 jätä mitään jossiteltavaa, sillä Pyrintö oli yksinkertaisesti huomattavasti lahtelaisjoukkuetta etevämpi kaikilla pelin osa-alueilla. Namikalahden seuraava kotiottelu pelataan perjantaina 7. tammikuuta. Tuolloin Lahden urheilutalolle saapuu Salon Vilpas. Ottelu alkaa kello 18.30. Tervetuloa!